Moikka, mä oon Härkösen Heidi ja tulin kertomaan tähän nyt näistä mun vahvuuksista ja sitten työelämätavoitteista. Eli puhutaan erittäin vahvasta myyntiosaamisesta ja erilaisten koulutusvaihtoehtojen tuntemisesta. Myyntiosaaminen tulee erilaisista työtehtävistä, monipuolisista sellaisista, myös liiketalouden myynnin puolelta kuin sitten myös terveydenhuollon puolelta. Ja lisänä 7 vuoden koulutus kaikesta asiakashallinnasta, johtamisesta ja myymisestä. Ja tosiaan Labin kaikki koulutuspalvelut on aika tuttuja. Olen ollut osana Labin rekrytiimiä, jossa rekrytoitiin uusia opiskelijoita. Ja kaikki perehdytys ja info tapahtui etänä, koska oli korona-aika. Ja toki myös sit sen oman opiskeluintressin vuoksi tiedän myös paljon näistä erilaisista koulutusmahdollisuuksista. Erilaisten töiden kautta on toiminut hirveän erilaisten, eri ikäisten ihmisten kanssa ja sitä kautta myös korostunut sitten tällainen ratkaisukeskeisyys, eli mielellään tehdään niitä päätöksiä tiimissä, mutta kykenen myös niihin itsenäisiin päätöksiin ja monesti kaikki päätökset vaatii sitä rohkeutta ja sellaista ennakointia ja eteenpäin katsomista. Jos pitäisi määritellä, että minkälainen on mun unelmatyö, niin ehdottomasti sellainen monipuolinen, haastava, tapahtuu paljon verkostoitumista ja siinä työssä on mahdollista kasvaa. Työhyvinvointia haluan vaalia, tiimin sellaista yhteisöllisyyttä, avoimuutta ja sitä, että oikeasti tehdään suunnitelmia ja mennään niiden mukaisesti eteenpäin, mutta myös sitten pystytään joustavasti varautumaan joustavasti suhtautumaan niihin tilanteisiin, jossa tapahtuu niitä muutoksia. Jes, mahtava homma. Nähdään mielellään työhaastattelussa. Moi!